Ferdinand Ondrutschkalle, joka sieltä uikkelehti yhdellä kädellä pienempien suomalaisten läpi, mutta loppujen lopuksi Suotula ja Joona Sekuri riistävät pallon. Vuoristo. Suotula, hyvä paikka ja loistava tarjoilu takatolpille. Ja Teemu Karppanen pääsee iskemään avausmaalin tässä ottelussa. Ja kuten asiaan kuuluu, niin pallo otetaan talteen. Tässä, kuten näette, peli aaltoilee. Suotulan riistosta lähtee. Vuoristo pelaa vielä Suotulalle, ja siitähän olisi hätäisempi kaveri voinut laukoa, mutta Kouvolan Susien hyökkäjä imee kaksi hyökkäjää itseensä ja antaa kyllä äärimmäisen mukavan tarjoilun Miko Lindmanille. Olisi edustanut joukkuetta tällä tasolla jo nuoresta 15-vuotiaasta pojasta asti, eli jopa edelaskujen mukaan jo kolmen kauden ajan. Nyt tulee hieno kuvio tästä vaparista, ja Aamos Jäppinen vie Suomen 2-0 johtoon. Yksinkertainen on kaunista, näinhän se sanonta kuuluu, ja siinä kahdella pienellä siirrolla. Ensin Pietari Porttikivi, sitten Aapo Kilpeläinen ja lopuksi Aamos Jäppinen. Hieno kolmen miehen kombinaatio, ja Suomen kapteeni West Indiansin puolustaja siirtää ajassa 8.39 Suomen 2-0 johtoon. Jatkoprässit ovat olleet todella vaarallisia toistaiseksi. Saksalla ei ole juuri lääkkeitä siihen ollut, ja nyt Suomi riistää jälleen pallo, ja nyt Ols hyökkääjä Luukas Hyvärinen vie Suomen jo 3-0 johtoon. Hänellekin pallo otetaan talteen. Kun Salman iskusta tämä peli kääntyy, ei voi sanoa, että kääntyy täysin päälaelle, mutta Suomi ottaa kyllä todella vakuuttavan oloisen komennon. Siinä ui saksalaispuolustaja. Saksalaispuolustaja Luukas Hyvärisen ja Miko Lindmanin asettamaan ansaan tuosta välistä. Ei ole liukkaammallakaan kaverilla menemistä, ja vaikka todella näppärä hyökkäjä. Pietari Porttikivi häntä kannattaa seuralle tuolla maalin takana. Nyt avautuu paikka Heiskalle. Hän tarjoilee vielä, kyllä on nättiä. Upeaa on katsella Ville Heiskan tekemistä. Paljon ei nuorta miestä päätä palella vanhempiensa joukossa, ja tarjoilee sitten tyhjän maalin Aapo Kilpeläiselle saatuaan tuon irtopallon. Tässä näette, siinä kyllä vaikea syöttö saksalaispuolustajalta. Ville Heiskan ensimmäisenä irtopallossa ja malttaa vielä katsella siitä. Kuten Suotulakin Suomen avausmaalissa, niin hätäisempi kaveri olisi lähtenyt kokeilemaan, mutta Heiska tietää tasan tarkkaan, mitä tekee. Tyhjä maali Aapo Kilpeläiselle, ja se on Kilpeläiselle tämän illan sitä antamassa Jonathan Heinz. Goals. Huolimaton jättö, ja Miko Lindman riistää maksimainen yksin läpi. Tuleeko tästä 5-0 maali? No kyllä tulee. Olli Maksimainen, jolla oli kyllä hieman haastava ensimmäinen erä, kyllä kuittaa nyt tämän. Ja iskeeköhän hänkin ensimmäisen maajoukkueen maalinsa? Mikäli iski, niin tässä käy kyllä klassinen tyylimoka nyt. Suomen nuorilta miehiltä palloa ei oteta talteen, mutta erinomainen kääntö siinä, kyllä todella uninen vapaa lyönti. Näin, kyllähän sieltä pallo tulee. Ekuri. Ai ai, Ekuri menettää. Syntyykö tästä Saksan avausmaali? Kyllä syntyy. Vincent Jordan vapautuu läpi ajoon, kun Jonas Ekurilla pallo hieman polttaa lavassa. Ja vaikka hän helpollaisesti läpi ajoon pääsee, niin kyllä päätä ei läpi ajossa palella. Datsukikin harhautuksena tämä tunnetaan, kyllä on kylmäpäinen viimeistely Vincent Jordanilta, joka kaikin puolin on erottunut kyllä Saksan joukkueesta edukseen tänään. Ja Leipzigin hyökkää ja avaa Saksan maalihanat. Näin. Eli siis 5-1 ottelua pelattu tässä vaiheessa. Tahtoisi ainakaan itse tulla hänen karvaamaksi. Nyt on tilaa Suomella ylhäällä, kun Saksa lähtee kahdella miehellä karvaamaan, ja näin vielä 20 sekuntia ennen loppua Suomi hyödyntää, kuten pitääkin, tuo Saksan ylipelaamisen. Teemu Karppanen tarjoilee, ja Juuso Suotula viimeistelee. Sama kaksikko kuin iski Suomen avausmaalin, iskee myös ilman mitään salamamaaleja. Vielä tähän loppuun myös tämän ottelun päätösosuman. Hyvä oli myös tuo Väinö Mertaniemen pitkä korkea syöttö paineen alta pois. Sitten tämä kaksikko, Karppanen Suotula. Kyllä erityisesti Saksan puolustuksessa tänään kyllä
parhaimmistoa. No hyvin malttaa viedä, mutta laukaus hieman epäonnistuu. Hän oli kahden muun pelaajan kanssa yhdessä Suomen tehokkain pelaaja. Hienosti veivaa. Kylmä hermoinen Saipa hyökkääjä, joka on kyllä Saipan paidassakin divarissa esitellyt kylmä hermoisuutta. Hänhän Vincent Jordanin kanssa Saksan paras pelaaja varsinaisella peliajalla. Ja kyllä avaa sitten kikkapussinsa kyllä todella komealla tyylillä. Saattaako mennä vielä puikoista? Kyllä on tyylikäs ratkaisu. Jos ei suomalaisella päätä palella, niin ei kyllä päätä palella tässä. Astuu vuoroon. Ja kyllä on hieno tämäkin rangaistuslaukaus. Ei puutu tyyliä näistä rangaistuslaukauksista. Ihan hirveän isoihin parrasvaloihin hän ei kuitenkaan astunut tuossa itse ottelussa. Katsotaan tekeekö sitä. Tämä rangaistuslaukauskilpailussa no kyllä tekee, ja tämähän tuntuu olevan Fromholdille ihan arkipäivää. Ei ilmekään värähdä, kun hän nostaa pallon ohi Teemu Korhosen tuosta rystyltä. Kyllä hienoja maaleja nähdään, ei säästele kyllä kukaan. MTV:n seurataisella edustava Pietari Porttikivi, jonka käsiä olen tässä kehunut. Ja luulenpa, että kohta kehutaan hieman lisää. No. Hän jättää nyt vielä pari kikkaa tonne varastoon ja päättää vain viimeistellä. Kyllä on hieno rankkari toki tämäkin. Siitä pieni insweeper, ja kyllähän siellä paljon tilaa on. Nyt Saksalta ja seuraavaa vetäjää kehiin. Hän on Leo Hefner, joka edustaa sveitsiläistä Ville Lersigeniä seuratasolla. Ja Teemu Korhonen, Lasbin maalivahti, venyttää kätensä tuohon tielle. Jos Pietari Porttikivellä oli pehmät kädet, niin niin on kyllä hänelläkin. Ei kannata kuule Jussi, nyt Jussi tämä kuulostaa ilkeältä, mutta ei kannata sinne lähteä. Herranen aika, mikä maali. Eiköhän tämä löydetä jostain urheilujätkältä tai Hei Barberilta tämän jälkeen tämä. Tämä harhautus. Ei pakko tähän väliin todeta, että Suomihan on vaihtanut maalivahtia tähän rangaistuslaukauskilpailuun. Teppo Liukkonen on maalilla. Nyt laukaus kilpistyy sivuverkkoon, on Rutschkalta. Nopean matematiikan mukaan Suomi johtaa tällä hetkellä tätä rangaistuslaukauskilpailua. Jaksaa viedä, mutta Jussi Kursulan kypärään kilpistyy. Hyvä venytys. Erittäin hyvä venytys vielä tähän rangaistuslaukauskilpailun loppuun Jussi Kursulalta, mutta kyllä omien laskujeni mukaan Suomi tämän rangaistuskilpailun vie.